sä saa millään soittaa. Niin, mun puhut. Niin, mä laitan nyt tekstiä. Mä reagoin semmosia niinku mun puhelimessa katsomaan. Puhelimessa katsomaan asioihin. No niin, sellaisia oikeesti. Mukavaa voi olla tällä ihan turvallista. Eikö just uuden restauraan tehty? Vaakakuvas. Okei. Pitäisikö treenaamaan? Joo, vaakakuvas on reuna. Okei. Meni tossa. Aika hyvä. Eiks ne mene ne, mitkä etsii? Mitä ne? Niin, Selostus. Nehän ihan näyttää. aika hyvin. Enää. Ja mä oon nyt kokeillut sitä Turkkia ja mä paljon tämmösen niin halusin, niin huomaan, että niinku, nyt ei enää silleen ole mitään kaipuuksia, ne vaan pitäisi muuta kuin se on. Mitä paljon se on? Suomi ja Viro. Haluaisin käydä jossain.